No niin, nyt on päällä. Vaanko? Niin. On kastettu hänen kuolemansa. Täällä sanotaan sitten myöhemmin näin, että täällä sanotaan näin, että Jeesus, että hänet annettiin alttiiksi meidän rikkomuutemme tähden, mutta herätettiin kuolleista meidän vanhurskauttamisemme tähden. Jos Jeesus ei olisi herännyt kuolleista, niin kyllä meidän synnit olisi sovitettu, mutta me ei oltaisi vanhuskaita. Kun Jeesus nousi kuolleista, niin vanhuskaita. Ja kaste on sitten semmoinen vähän niin kuin esikuva siihen, että me haudataan se Jeesuksen kanssa sinne kuolemaan. Tämä meidän vanha ihminen. Ja sitten me noustaan siellä kuvannollisesti uutena ihmisenä. Ja Jeesuskin sanoi, kun Jeesus meni itse kasteelle, niin Johannes oli sitä mieltä, että eihän Jeesuksen olisi tarvinnut mennä kasteelle, mutta Jeesus sanoi, että sen takia, että täytettäisiin se kaikki vanhurskaus. Ja sitten se täytettiin se vanhurskaus meidän kohdalla. Jeesuksen kohdalla se vanhurskaus oli jo täytetty sitten, mutta Jeesus täytyi itse mennä kuolemaan, että meidän vanhurskaus täytettiin. Ja sen takia tämä kaste, että me haudataan sen meidän vanha ihminen ja sitten me vaelletaan siinä uudessa elämässä. Se on niin kuin meidän pelastuksessa iin päälle pantaisi pilkku. Että niin, tämmöinen ajatus. Ja tehdäänkö niin, että niin, käydään nyt heti sitten kastamaan ja Jarni, tänne näin. Mä voin sinulta tässä kaikkien läsnä ollessa kysellä näin, että sä uskot, että Jeesus on antanut sun synnit anteeksi ja sovittanut sut Golgatan ristille. Kyllä. Joo. Ja se on se oma suun tunnustus. Mm. On se tärkeä, että me sillä pelastutaan. Ja sitten kun me käydään kasteen kautta, niin me ollaan sitten seurattu Herraa, niin kuin Jeesus halusi. Mm. No niin. Mm. Sitten astutaan tänne kastehautaan ja sitten siunataan. Ja haluaako Väinö tulla vaikka tänne rukoilemaan? Käykö hyvin? Joo. Mikä estää? Vanhat synnit pois. Esimerkiksi semmoinen ärsyntyminen toisia ihmisiä kohtaan, jotka ovat tuoneet pettymyksiä. Elämähän on tuonut kaikenlaisia pettymyksiä tullessaan. Esimerkiksi yksi nainen, joka tuli vain yhden kerran kylään ja toisen kerran piti melkein puoli pakottaa, että se tuli kylään, mutta sitten se ei tullutkaan enää kylään. Rakas taivainen isä, kiitos Herra, että sinä olet tämän hetken nyt ajoittanut ja järjestänyt ennen kaikkea nyt. Hän on päättänyt sydämessään lähteä seuraamaan Jeesusta opissa ja elämässä. Sen tähden tämä kastetoimitus tässä. Kiitos Herra, että hän on valinnut sinun tahtosi ja sanasi tien. Kiitos, että voimallisesti ilmestyt hänen elämään ja siunaat häntä. Ja hän saa todellakin kokea, että sinä Jeesus asut hänen sydämessään kaikkina elämän päivinä. Ja hän saa kokea sen johdatuksen, joka sinun seuraajillesi kuuluu. Ilman sinun johdatusta kukaan ei selviä, mutta kiitos, että hän saa täysin nyt turvautua sinun ja siunaat häntä todellakin tässä uudessa elämässä ja hänen koko perhekuntaansa. Kiitos taivaallinen isä, että saamme tehdä tämän toimituksen sinun sanasi ohjaistuksessa. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Ja se kutitus, mikä kutittaa, että se loppuisi. Joku siellä toisessa kirkossa sanoi, että sillä, jolla on ollut sininen pyörä, jolloin on tapahtunut onnettomuus sinisen pyörän kanssa, että hänen tilanne
muuttuisi, siis minun tilanne, että toivottavasti, että se muuttuu. Mä sanon sen, että oman suusi tunnustuksella. Joo, just. Ja minä kastan sinut Jeesukseen, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kyllä. Toivottavasti tämä minun tilanne muuttuu parempaan suuntaan. Rukoillaan niin. Määttely tulee seurata. Joo, päälle. Joo, sieltä Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. En karluken, en karluken. Takana maailma edessä risti. Takana maailma edessä risti. Takana maailma edessä risti.